nopea 7. Oikein helppo, pitkä 8. Vasen täys, yli 120. Nyppy 8. Vasen eri, jarru 9. Oikein 90, kapenee 8. Vasen helppo. Ja vasen nopea 8. Vasen eri, yli 100. Hyppy. Ja oikein eri 6. Vasen K, yli 150. Nyppy oikealta heti, vasen nopea 9. Oikein helppo, pitkä kirraa. Yli 4. Vasen eri 120. Hyppy 8. Vasen eri kirraa. Yli ja vasen nopea, pitkä kirraa. Heti oikein K3. Nyppy ja oikein 90 100. Nyppy 150. Oikein helppo, pitkä kirra lopussa, älä 6, vasen laita, nyppy heti, oikein nopea, älä ja vasen 90 yli 350. Chicane oikealta, älä 350. Oikein nopea, kirraa, yli pitkä 7. Lyhyt vasen eri 9. Vasen 90 leikkaa 140. Nyppy heti oikein eri 8. Hyppy keskeltä 8. Vasen eri. Ja vasen helppo 9. Hyppy ja oikein helppo kirraa pitkä 7. Vasen helppo. Ja oikein K, pitkä, aukein kirraa, älä. Ja vasen eri, yli 9. Vasen nopea, pitkä, kirraa 90, miinus 6. Oikein eri, pitkä 4. Oikein helppo 5. Vasen täys 9. Oikein helppo, kirraa ja vasen helppo. Nyppy 5. Oikein nopea 100. Lyhyt vasen eri 7. Oikein täys yli 250. Oikein nopea heti vasen K 6. Nyppy oikealta 7. Vasen eri yli heittää 5. Chicane oikealta 4. Oikein K kirraa 5. Vasen helppo pitkä. Ja vasen eri pitkä. Silta kirra lopussa 5. Oikein helppo 120. Vasen nopea yli 120. Oikein eri pitkä 7. Oikein eri kirraa 9. Vasen K kirraa leikkaa 100. Nyppy heti oikein K kirraa 4. Vasen nopea. Ja vasen helppo pitkä. Nyppy 5. Oikein nopea 4. Lyhyt vasen K 7. Oikein eri kirraa puol pitkä 9. Oikein K kirraa puol pitkä ja vasen hidas 3. Oikein nopea 6. Vasen hidas, älä 5. Nyt oikein nopea, yli, älä 8. Hyppy 200. Vasen nopea 6. Oikein nopea, kirraa, kapenee, heti, vasen eri. Pikku nyppy 100. Oikein K3. Vasen nopea, kirraa, yli 5, lyhyt, oikein K4. Lyhyt vasen K8.
heti, vasen eri 9. Oikein eri, pitkä 6. Oikein nopea 4. Vasen nopea, kopenee ja oikein K, älä 5. Nyt oikein K, 6. Nyppy heti, vasen eri, älä 6. Vasen nopea, yli kapenee ja oikein nopea 4. Nyt vasen eri, kapenee heti, nyppy ja oikein 97. Vasen K, kirraa, hidas, leikkaa 4. Oikein nopea, pitkä, kirraa 90, leikkaa. Ja vasen nopea, pitkä, kirraa yli. Ja vasen helppo, heti. Oikein eri, yli heittää 200. Vasen eri, pitkä, kirraa. Ja vasen K, 4. Oikein helppo, yli ja. Oikein eri, pitkä, 100. Nyppy, jarru, 4. Oikein K, kirraa, 100. Vasen helppo, kirraa, yli 5. Vasen 90. Ja vasen nopea, pitkä, kirraa, vasen laita, 7. Oikein 90, 150. Nyppy ja vasen nopea, pitkä, kirraa, 150. Vasen helppo, 6. Vasen täys, 120. Hyppy vasemmalta 8. Oikein helppo, yli 7. Oikein 90, yli 7. Silta 5. Oikein 90, älä 140. Vasen helppo 5. Oikein helppo, yli 120. Vasen helppo, yli heittää 200. Oikein helppo, pitkä, 7. Oikein helppo, pitkä. Ja vasen nopea, pitkä. Ja vasen nopea, heti. Oikein nopea, kapenee, yli. Ja vasen 90, leikkaa 3. Oikein eri. Ja oikein 95. Suoraan maaliin.